西村様でいらっしゃいますでしょうか。 Does he remember this? この写真覚えていらっしゃいますか。 That's him. そう。多分このクレスラーの方に行った時の写真じゃないかな。It's him. It's him. Okay. Kerromme isä Shintarolle, että hänen vanhempi poikansa George on täällä ja odottaa kovasti. Se saa sydänkohtaa. Hai. Seuraavaksi kuulemme jotain, jota emme osanneet lainkaan odottaa. Oi, hyvä. This picture also is that Hiroshi and Shintaro. Oi että. Ei oo totta. Meillä on nyt Georgille uutisia, jotka on todella ilo kertoa. Onks toi monoreilu vai meneekö ne autossa? Autossa on. Oi herra. Anteeksi kun vähän kesti. Arvaa mitä? Tapasin miehen nimeltä Shintaro Nishimura. Ja oli oikea mies. Joo, no hieno kuulla. Siellä oli myös tällainen herra nimeltään Hiroshi. Ja mä kysyin sun isältä, että onko hän ikävöinyt sua paljon. Ja hän sanoi, että kun hän täytti 60 vuotta, niin hän oli jo vähän niin kuin luopumassa toivosta, että josko enää ikinä näkee toista poikaansa. Mutta mä sanoin, että nyt se oli vähän liian aikaista. Ja sitten mä kysyin, että kerroin, että sä haluaisit tavata heidät ja että sä oot täällä. Ja kysyin, että haluavatko he tavata. Onko sä George valmis tapaamaan sun veljen ja sun isän? Kyllä olen. Now they are going to meet the father. Kyllä mielessä kävi semmoinenkin ajatus, että välttämättä he eivät halua sitten tavata. Sehän on menettänyt sen javanin kielen taitonsa vai? Ei se ole ollut ehkä. Sä sanoit, että sä oot valmis. Ja siksi me ollaan tässä. Sun perhe jakautui kahtia melkein 30 vuotta sitten. Joo. Eli sinä ja äiti lähditte Suomeen ja sun pikkuveli ja isä jäi tänne Tokioon. Kyllä. Sen jälkeen on vähän aikaa kulunut ja paljon asioita on tapahtunut. Mutta nyt sä seisot siinä. Ja tästä kun sä lähdet kävelemään tätä jyrkkää rinnettä ylöspäin ja sä otat tuolla ylhäällä katseen suuntaan tuonne oikeaan kulmaan, niin siellä puun alla nojailee 2 herraa. Ja sun isällä on vaalea raitapaita ja sun veljellä on mustalippis ja musta paita. Sehän on isompi kokoinen kuin sun isä. Mä uskon, että sä löydät näillä tuntomerkeillä perille. Kyllä mä löydän. Me tullaan kohta Hirokan kanssa perässä, jos tulee jotain kieliongelmia, mutta tämän kohtaamisen sä saat tehdä yksin. Tsemppiä. Kiitos. Kiitos sulle. No niin. Sitten me... Yksin. Kamerat kulkee messissä. Kyllä hikka hermostuttaa. Isukki siellä. Se pesi Marimekon vihreällä laukkuun. Oi!
年はまだ若いから会えるかもしれないけど、自分はもう60過ぎだからいいですね。最高のプレゼント。 That's the best present ever. Palvelija ikinä, George. 元気でよかった。 He's so happy. Oli hyvä olla heidän lähellään. Tuntui, että pitkän ajan jälkeen niin kuin perhe olisi niin kuin yhdistynyt uudestaan. Isä on pieni ja pojat on iso. On niissä sama näkyy kyllä. Toikseen. No Hiroshi, miten on? Onko isoveljessä aineesta maalivahdiksi? Nishimuran miehet ovat taas yhdessä 30 pitkän vuoden jälkeen. Onpas hieno. Avasi Georgin elämässä uuden sivun. Yhteys perheeseen ja juuriin on nyt löytynyt, mutta mitä miehen elämään kuuluu tänään? Tarinan jatko-osan löydät osoitteesta mtv3.fi kautta kadonneen jäljillä. Ja miehen tuoreen haastattelun kuulet huomenna Radio Novan taajuudelta kello 8.40.